44. 44. Izlazak na večer. Mennä ulos illalla. Ima li ovdje disko? Onko täällä diskoa? Ima li ovdje noćni klub? Onko täällä yökerhoa? Ima li ovdje kavana? Onko täällä kapakkaa? Što ima večeras u kazalištu? Mitä esitetään tänä iltana teatterissa? Što ima večeras u kinu? Mitä pyörii tänä iltana elokuvateatterissa? Što ima večeras na televiziji? Mitä tulee tänään illalla televisiosta? Ima li još karata za kazalište? Onko vielä lippuja teatteriin? Ima li još karata za kino? Onko vielä lippuja elokuviin? Ima li još karata za nogometnu utakmicu? Onko vielä lippuja jalkapallootteluun? Želim sjediti posve otraga. Haluan istua ihan takana. Želim sjediti negdje u sredini. Haluan istua jossain keskellä. Želim sjediti posve naprijed. Haluan istua ihan edessä. Možete li mi nešto preporučiti? Voitteko suositella minulle jotakin? Kada počinje predstava? Milloin näytös alkaa? Možete li mi nabaviti kartu? Voitteko ostaa minulle lipun? Je li ovdje u blizini igralište za golf? Onko täällä lähellä golfkenttää? Je li ovdje u blizini teniski teren? Onko täällä lähellä tenniskenttää? Je li ovdje u blizini zatvoreno kupalište? Onko täällä lähellä uimahallia?